On. Haaveena on, että täällä olisi jonkinmoiset avajaisjuhlan tyyppiset. Voitaisiin ihailla tuota patsasta ja... Torilla. Torilla tavataan. Niin, joo, just. Suomella on kunnianhimoiset hiilineutraalisuustavoitteet tuonne Euroopan suuntaan ja Espookin aikoo olla hiilineutraali vuonna 2030. Espoon kaupunki lähti Suomen ensimmäiseen julkisten hankintojen päästötön työmaa Green Dealiin mukaan. Ja tämän Green Dealin ideana on saada yhdenmukaiset tavoitteet kaupungille ja heidän urakoitsijoilleen näistä vähäpäästöisten työmaakoneiden käytöstä. Mietittiin, missä sitä päästöttömyyttä on mahdollisuutta saavuttaa. Rakentamisen ja logistiikan päästöt on merkittävä osa Espoon kaupungin kokonaispäästöistä, eli niille pitää tehdä jotain. Yhteiskunnassa laajasti nyt tämä päästöttömyys kyllä esillä, niin se kyllä me halutaan ja suorastaan julkisena tilaajana meillä on velvoitekin tämmöiseen, että kehitetään tällaista päästöttömän työmaan konseptia. Hiilineutraalit ja resurssiviisaat yritysalueet HNRY-hanke on EU-rahoitteinen hanke ja siinä on mukana kaupunkeja, tutkimuslaitos ja yliopisto. Päästötön työmaa on tavoite. Ja päästövähennyksiä voidaan saada aikaan moni eri tavoin, muun muassa vaikuttamalla näihin käyttövoimiin, millä työmaakoneita käytetään ja logistiikkaa hoidetaan. Suurpellon lukutori valikoitui tähän sen takia, että tässä oli muutamia seikkoja. Eli tämä oli sopivan kokoinen hanke. Tämä pystyttiin toteuttamaan noin puolessa vuodessa. Tämä ei ollut kustannusarvioltaan turhan suuri. Ja tämä on aivan asutuksen keskellä tässä, niin me saadaan hyvä pilotti, me saadaan nopeassa tahdissa tämmöistä kokemuksia tästä toiminnasta. Päästötön työmaa tarkoittaa lähialueen asukkaille vähemmän melua ja pölyä. Nämä sähkökäyttöiset koneet on hiljaisempia. Ja tässä päästöttömässä työmaakonseptissa huomioidaan myös esimerkiksi pölynsidonta. Eli kaikella tavalla on niin kuin miellyttävämpää se työmaaympäristö lähialueen asukkaille. Ensimmäinen on, että jipii. Tänne sopii erittäin hyvin tällaiset uudet ideat ja on tärkeää kehittää tätä ekologisuutta. Ja silloin tämmöinen päästötön työmaa on mainio. Ja on tosi hienoa, että se on täällä Suurpellossa. Ihan näitä Suomen ensimmäisiä ja toivottavasti leviää laajasti. Työmaakoneiden ja logistiikan kuljetukset toteutetaan fossiilittomilla polttoaineilla. Me vuokrattiin urakoitsijalle sähkökäyttöinen pyöräkuormaaja 4,2-tonninen. No täällä ehkä semmoisena näkyvimpänä on varmaan tämä niin kuin sähköinen työkone, eli kuormaaja ja trukki. Ja lakaisukone samalla kertaa riippuen lisälaitteesta, se on siis ladattava sähköllä toimiva työkone. Ja silloin se on, niin kuin vältetään silloin, että ei ole polttomoottorikonetta eikä päästöjä sitten polttomoottorista siinä. No sen lisäksi täysin ei ole päästy sähköisiin koneisiin tai kuorma-autoihin, mutta on edellytetty, että niissä käytetään biopolttoaineita näissä muissa koneissa sekä kuorma-autoissa, jolloin sitä kautta saadaan päästöjä vähemmäksi. Me annetaan 30 000 € asti bonusta urakoitsijalle vähäpäästöisten työmaakoneiden käytöstä. Et näillä me halutaan motivoida urakoitsijaa parempaan yhteistyöhön meidän kanssa ja kehittämään näitä asioita. Resurssiviisautta toteutetaan sillä, että kiinalaisten kivien sijaan käytetään kotimaista kiveä kiveyksissä. Päästölaskentaa tehdään aktiivisesti hankekumppani VTT:n kanssa ja näillä laskelmilla todennetaan näiden toimenpiteiden vaikuttavuutta. Ja saadaan vertailtua tavanomaiseen perinteisesti toteutettuun kohteeseen ja nyt sitten tähän vähäpäästöiseen työmaahan, niin saadaan sitä vertailutietoa
ja saadaan sitä kautta sitten niin kuin faktapohjaa siihen kanssa, että kuinka, millä tiellä jatketaan ja mistä toiminnoista on tässä erityisesti ollut hyötyä. Me maksettiin tästä Lukutorin urakasta hieman enemmän kuin perinteisellä tavalla toteutettuna, mutta tästä tulee uutta normaalia ja näyttöä on, että pidemmällä aikavälillä myös euroissa pystytään säästämään. Eli hiilineutraalin rakentaminen ei tarkoita sitä, että se olisi välttämättä kalli. EU-rahoitteisten hankkeiden perusajatus on se, että niitä opittuja asioita voidaan monistaa kaikkien muidenkin toimijoiden käyttöön. Uudistetut hankintakriteerit viedään vaiheittain kaikille kaupungin työmaille jatkossa. Me halutaan kehittää rakentamisen sektoria hiilineutraalimmaksi yhdessä urakoitsijoiden ja muiden sidosryhmien kanssa. Me pidettiin markkinavuoropuhelutilaisuus ja kahdenvälisiä keskusteluja urakoitsijoiden kanssa saadaksemme realistiset hankintakriteerit urakkakilpailutukseen mukaan. Siinä oli annettu sitten niin kuin tarkempia laatukriteereitä siitä, että miten materiaaleja esimerkiksi hankitaan ja miten niitä voidaan toimittaa sitten ja miten niitä logistisia toimituksia pystytään niin kuin seuraamaan ja miten niitä seurataan ja missä määrin ja missä laajuudessa. Näin tässä vaiheessa, kun me ollaan niin kuin tavallaan kehittämässä uutta konseptia näin, niin kyllä se lähtee tietysti ensin siitä, että me tilaajapuolella me edellytetään sitä ja me vaaditaan sitä niitä toimijoita. Me myös koulutamme noita urakoitsijoiden työntekijöitä, jotta he tietää, että mitä tehdään ja miksi. Kun on saatu tietynlainen näkemys tästä näin, niin tiedetään, mitä odotetaan. Meidän mielestä se on osa tätä yhteiskehittämistä, että me tehdään tätä työtä yhdessä. Tästä tulee se uusi normaali, eli jos meinaan tässä bisneksessä olla mukana, niin se edellyttää, että täytyy olla sitä osaamista ja sitä asennetta toimia tällä tavoin, kun tämmöisessä vähäpäästöisessä työmaassa täytyy toimia. Itse mä oon niinku ihan yllättynyt, että miten hyvin urakoitsijat on jo sitä mieltä, että tämä on se tapa, millä toimitaan, ja he saa myös itse kilpailuetua tästä toiminnasta. Se, että se ei jää vaan pelkästään sanaksi, että nyt tehdään jotakin, niin kyllä me halutaan tällä, että tämä on niin konkreettista toimintaa, että millä toimenpiteillä me saadaan semmoisia toimenpiteitä, joilla sitten oikeasti pystytään vaikuttamaan päästöjen syntymiseen ja tuottamiseen. Kyllä se pikkusen nosti positiivista suhtautumista, tai siis toi lisäarvoa. Et siis sinänsä tämän torin rakentaminen tämmöiseksi hienoksi kaupunkitoriksi on todella kiva asia ja niin kuin kohottaa koko alueen arvoa, mutta kyllä siinä on se pieni lisä sitten, että se on vielä päästötön työmaa ja tämmöinen esimerkillinen työmaa. Me ollaan niin kuin parantamassa maailmaa tässä samalla, kun tehdään kaunista toria tässä uudella vähäpäästöisellä menetelmällä. Pieni askel ja jätetään parempi tulevaisuus jälkipolvelle. Tulevaisuuteen kannattaa satsata.